Tämä on planeettamme maa. Planeetta maan keskellä on Eurooppa. Euroopan keskellä on Suomi. Ja Suomen keskellä on Helsinki. Ja se näyttää tältä. Ja tältä. Ja tältä. Ja tältä. Kun he kyllästyivät hevosiinsa 100 vuotta sitten, helsinkiläiset valmistuivat raitiovaunuun. Se teki heidät onnellisiksi, ja niinpä he tekivät niitä lisää. Kunnes vuonna 2012 erilainen raitiovaunu ilmestyi. Se oli täytetty kasveilla, joita ihmiset lahjoittivat. Onnellisia. Ja kasviratikka keräsi niin monta kasvia, että niistä syntyi puutarha. Ja ihmiset tulivat katsomaan sitä. Rullaluistimet jalassa.